Miska tulee varmaan päälle. Mutta Rasmus on laihtunut. Se tuli jo vähän suhahtelua. Mä sanoin sille, että se mitään suhista, kun ei Rasmus tiikaa muuten. Nyt muistakaa, että tässä ei saa yhtään taputtaa. Rasmus tulee hulluksi. Nyt on melkein pudottaa yhden ratsastajan tässä. Innostettiin tässä katsomosta. Mä innostuin vielä vähän taputtamaan. Mutta Rasmus pelkää ihan sikana. Mä sanoin Jessikalle, että suhiset sinne, niin se ainakin liikkuu. Heti kun me alettiin taputtaa, niin sehän tuli ihan sekaisin. Niin joo. Nyt on vasta 4. Harmita yksi vire. Mielestäni noissa pottikisoissakin voisi olla aina tämmönen 50 senttiä luokka, koska sit meidän kaikki sätesponitkin pääsit mukaan. Se olisi paljon kivempi harjoitella noiden, ketkä niinku valmistautuu niihin dumit.